Tere. Yksäytti perkele tuosta nenän päästä, kun lähdin sanomaan, että tervetuloa makutestien maailmaan. Helvetti, tämä olisi muuten spessa, mutta kun jengi menee edes takas, saatana, ovi on auki. Mene helvettiin täältä, jos et halua pidemmäksi aikaa jäädä. Ymmärrä kyllä siinä vaiheessa, jos katsot tylsimmän tubettajan videon. Hyi saatana, minä toivonut sitä aikaa takaisin jo monta kertaa. Eivät tanna. Jumalauta, sen takia tänään onkin erikoinen makutesti. Jack Daniels kolalla. Slash! Tiedättekö semmoisen kitaristin? Perkele Guns N' Rosesissa soitti aikoina tukka silmillä ja saatana hattu päässä. Hän oli kuulemma jatkoilla laittanut kirjekuorta väärää postilukkuun, koska pojilla oli silloin pitkä tukka. Ilman sen kummempaa paskajahan, mistä maistetaan. Eihän tämä nyt ihan suora potku ole niin kokiksella ja viskillä sekoitettu, mutta kyllä tämä Slashin etutukan voittaa. Slashhän kuulemma alkoi saman kirjeet takaisin lähetyksen ja hän veti itsensä kaljuksi, että ei koskaan pääsi sinne tätä vahinkoa tapahtumaan. Mitä sitten maailmalla tapahtunut? Tepsi voitti Lukon. Jumalauta, miten hieno jääkiekkoottelu. Siellä oli Raipe sanonut, että nähdään. Ja minä sanon, että ei nähdä. Pysykää siellä kotona. Jumalauta, torit ovat kiinni ja apteekit auki. Mennään sinne lukemaan niitä tuoteselosteita. Hyvästi.